Moikka, tästä hauska Jijin. Tää on mun eka video ja aion puhua yhdestä tärkeästä asiasta, eli suklaa. Mä oon suklaarakastaja. Mut anyway, mä ostin mun 3 lemparit ihan tästä. Mä näytän nimen, koska mä en saa sponsoria rahaa. Mutta testataan, kumpi näistä on parempi. Eli aloitan tästä pinkistä, mun lempiväri. Tää on yksi mun lemparista, ihan oikeasti. Erinomainen, siis maku on tosi hyvä. Maku on tosi hyvä, ihan oikeasti. No, mä oon ihastunut ja mä ostan niinku iso paketti, iso rasia. Isossa rasiassa on 80 kappaleita näistä. Mut joo, tää sulaa mun suussa, tosi hyvä. Mut testataan seuraava. Nyt tämä on yksi oikein superlempareista. Testataan tämä. Tässä on hyvä. Tässä on tosi hyvä. Mä rakastan siitä, että tässä on 2, eli valkosuklaa ja tummasuklaa. Testataan. Oikeasti mä en kestä. Tää on oikeasti tosi hyvä. Tää on yksi mun lempareista. En kestä. Superhyvä, superhyvä. Sitten tulee 3. vaihtoehto. Eli se on tämä. Testataan. Vaikka tää ei ole Suomessa, mutta anyway. Yksi lemparista. Testataan. Ei ole kotimaista, mutta anyway. Tää on yksi siis superhyvä kanssa. Oikeesti tosi hyvä. Oh, superhyvä. Tää on vähän semmoinen paksu, mutta tosi hyvä. Mutta nyt on totuuden hetki. Mun pitää niistä valittaa, kumpi on paras. Ja sitten mun mielestäni tää on voittaa. Kaikki tiedätte, mikä tää merkki on. Tää on kotimaista. Tää on mun lemppari. Oikeasti, kato! Kato! Tosi hyvä. Mutta tässä on mun reaktio. Muista seurata, muista tykätä, muista katsoa kaikki mun videot. Ja nähdään seuraavassa jaksossa.